Sitten antakaa niitä elokuvan ja teatterityylilajeja taas. Kohta tehdään sketsi. Tulisiko lisää mieleen uusia? Gore. Anteeksi. Gore-elokuva. Gore. Hardcore. On ne aika kauheat yleensä kyllä. Hardcore. Mä kuulin tahallaan väärin. Pannaan Kaurismäki, jos haluat. Kurosawa. Kurosawa on hyvä. Fellini. Hyvä. Miltä vuosikymmeneltä? 50. 50. Joo, musta tuntuu, että mulla on ihan tarpeeksi siellä. Ja sitten tilanne. Tämä on Miitalle nyt ja miehelle. Missä voisi tapahtua? Kirkossa. Ja mitä siellä tapahtuu? Sairaskohtaus. Joko on sairas, nainen on, onko siellä pappi myöskin? Pappi sairastuu, se on hyvä. Ja joku menee auttamaan häntä. Naispappi sairastuu. Kaikki meidän näyttelijät ovat olleet jo mukana sketseissä. Jukka-Pekka Palo, voisitko mennä mukaan tähän sketsiin? Naispappi sairastuu. Olkaa hyvä, neutraalisti ensin. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon, Herra Jumala. Hyvä kirkkokansa nyt. Onko kukaan, joka voisi auttaa? Kurosawa, leffa. Mikäs sulla on? Sydämiä! Sydämi! Ja sydämiä! Mun täytyy panna sun pitkälle tohon. Mene siihen, nyt mä katon mikä siinä on vika. Hoto! Sattuuko vielä? Hoto! Joko autto? Ja 50-luvun suomi-film. Liisa. Sä tiedät, että tämä ei ole enää mahdollista. Tauno. Rohkeasti vaan omi sanoin. Jeesus haluaa, että me rakastumme heinäladossa. Minä en voi rakastaa sinua, koska sinä rakastat jo Jeesusta. Jeesus tahtoo, että te yhdessä rakastatte minua kimpassa. En minä voi, Liisa, jakaa sinua Jessen kanssa. Eihän 50-luvulla vielä Jessestä puhuttu mitään. Ja Fellini. Haluatko sä vähän puhallella tonne mun kisulien väliin? Oi täti hyvä. Tämä on niin vierasta minulle. Minä en ole ikinä ollut aikaisemmin kirkossa ja tällä tavalla ripittäytynyt. Mutta kyllä minä tietysti voisin tässä tapauksessa, kun rouva rovasti itse haluaa, niin osallistua tähän toimintaan jotenkin aktiivisemminkin. Niin minä vaan sitä, että imeä, äläkä puhalla. Ja Kaurismäki. Lähdetäänkö silakkatehtaalle? Jeesus on sielläkin. Hän on siellä, missä 2 silakkaa on koossa. Se kaipaa enemmän todellisuutta, joka on epätodellinen ja sitten huolimatta alati läsnä. Toisitko minulle savukkeen, vaikka se on syntiä? Tiedetään sinä, että minä en polta. Tiedän, mutta tee joku uhraus ja osoita sillä, että rakastat minua. Rakkaus on kovin vieras tunne minulle.
ja hardcore pornoleffa on viimeinen vaihto. Ei se mikään tunne ole. Sinä riisut silmilläsi niin. Se tekee minut hulluksi. Sauma. Sinä tulit haudasta panemaan minua. Nykyisin sitä kutsutaan nussimiseksi. Kaikki on mahdollista, jos uskoo Jumalaan. Kiitos. Joskus